Tiedätkö, miksi tonttu meni pyyhepäällä lentokoneeseen? Se oli suihkukone. No mutta oikeasti kiva, kun oot täällä. Ja mennään katsomaan, miltä meikäministerin päivä näyttää. Aamuisin herään yleensä ennen kukonlaulua. Sen jälkeen, kun täytin 167 vuotta, en ole enää tarvinnut herätyskelloa. Kun nuoremmat tontut vielä nukkuu, meikämandoliini vetäisee aamujumpat. Tänään oli kuitenkin niin nätti ja lämmin päivä, että pulahdin avantoon. On se kylmää. Kyselin muuten WhatsAppissa, moniko teistä on käynyt avannossa. Tosi moni on kokeillut. Laita videolle peukku ja liity sinäkin kanavalle. Linkki kuvauksessa. Aamujumppailun jälkeen me tontut syödään puuroa, mutta nyt kun kamerat oli mukana, laitettiin pöytä koreaksi kinkusta heti aamulla. Nam! Ennen kuin mennään pajalle hommiin, tässä on sulle joululahjaksi Arvaa kuka peli. Peliä voit pelata kaverin kanssa painamalla videon pauselle tässä kohdassa. Pelin säännöt on videon kuvauksessa ja toinen joululahja tulee myöhemmin videolla. Mutta lähdetääs me nyt tästä kohti pajaa. Ei ne lelut siellä itsekseen valmistu. Katsos niin, näytän salareitin. Tänne pajalle pääsee myös korvatunturin kautta. Salaisesta tonttuovesta. Täältä näin. Täällä me väännetään lahjojen parissa pitkää päivää. Tilaa kanava, jos haluat, että me tehdään sullekin lahja. Kun päivän lahjat on saatu tehtyä, käydään antamassa poroille porkkanoita. Sieltähän ne jo kovaa kyytiä tulee. Laita emojina kommentti, mitä ruokaa sä antaisit Petteri Punakuonolle. Päivän hommat on vielä kesken, ja meitsillä on tänään kurkintavuoro. Ennen vuoroa tässä on sulle toinen joululahja. Laivanupotuspeli. Voit pelata tätä kaverin kanssa laittamalla videon pauselle nyt. Ja sitten takaisin tonttujen kurkintavuoroon. Täällä sitä ollaan. Laita video jakoon sille kaverille, kenen luona käyn seuraavaksi kurkkimassa, ollaanko kiltisti. Iltatyönä vielä täällä korvatunturilla vastaillaan joulupukin kuumaan linjaan. Amerikkalaiset soittelevat, kun heillä on päivä ja meillä on jo yö. Kovaa se on tontun työ, mutta kyllä glögin voimalla iltavuoron jaksaa. Vielä ennen nukkumaan menoa luen kaikki tähän videoon tulleet kommentit ja lahjatoiveet. Laita oma lahjatoive kommentilla videoon, niin luen sen. Mitä ihmettä mun piti vielä kuvata tänään? Sitten kun muistan, niin kai tehdään toinen jakso. Hyvää joulua!